+5. Ei ole. Toimitus tulee 2 viikon päästä. No 5 sitten. Ei ole sitäkään. Anna sitten ponnakkia. Selvä. Ole hyvä. Kiitos. Anteeksi, muukalainen. Saisinko istuntua? No, paina puuta, ei siellä ole nimeä kirjoitettu mihin. No niin, kiitos paljon, kiitos. Onko täällä aina näin hiljaista? Jaa, tarkoitat kai kuollutta? Kyllä, sir. Sen jälkeen kun hopea ehtyi vuorilta, ei ketään kunnollinen henkilö ole tänne halunnut. Jopa naiset ovat häipyneet. Eikä täällä ole kunnon pyssy. Tuommoista ammuskeluakaan ollut pitkään aikaan. Eikä täällä muita naisia olekaan kuin tuo Majatalon Molli. Ja hänkin on tuommoinen uskollinen aviovaimo, eikä lähde kenen tahansa huijarin matkaan. No, entäs hänen miehensä? No, ihminen on erehtyväinen. Niin, unohdin ihan esittäytyä. Nimeni on Bill. Klondike Billiksi kutsuvat. Olen Hank, liikanimeltä Rehellinen. No, mukava tutustua, Hank. Näytät nimesi veroiselta mieheltä. No, ja miten se nyt ottaa? Olen viime aikoina kierrellyt käärmeöljyä kauppailemaan seurueen kanssa. Se on kuulemma lääke kaikkeen vaivaan. Joo, niinhän ne sanoo. Niin, mikäs sinut tuokaan tänne 1 hevosen kaupunkiin? No, täällä on kuulemma löytynyt kultaa jossain täällä päin. Ja seurueeni tulee sitten sinne myymään taas käärmeöljyä ja luulen, että siellä on paremmat markkinat tälle öljylle. No, tämäpä sattui. Minäkin olen sattumalta matkalla pohjoiseen, josta tosiaan on löytynyt se uusi kultasuoni. En minkä tahansa kullan perässä lähdekään, vaan oletko itse asiassa kuullut kapteeni Bucknerista? Niin siitä Luopio sissikapteenista. Kyllä, sama mies ryösteli vastapuolen kultalähetyksiä suuren sodan aikana. No, sodan jälkeen ei ollutkaan sitten niin nuukaa uhreista. Tosiaan, jos tarjoisit minulle ryypyn, niin minulla olisi ehdotus. No, mikä ettei. Toiset meille. Ja kertomus. On se sitten totta vai ei? Ja tosiaan ehdotukseni on seuraava. Minä olen aikeissa lähteä tosiaan pohjoisen suuntaan ja tarvitsisin mukaani pari miestä.
ketkä voisivat vähän auttaa aarteen kantamisessa. Ei riitä hinttipussi siihen hommaan. Siihen tarvitaan yksinkertainen ja rohkea mies. Mitäs sanoisit, jos minä kertoisin näkeväni semmoisen juuri sopivan miehen edessäni? Joo. No, kiinni veti. Voin lähteä. Tässä täytyy ajatella jo hiukan eläkepäiviäkin. Ja en aio säästää viimeistä kutia itselläni. No niin, hommahan on sitten selvä. Me hommataan tarvikkeet ja vastaavat sitten ja lähdemme aamun koitteessa pohjoiseen. Saanen ehdottaa maljaa tuoreelle yhtiökumppanuudelle. Sille. Kellä tuollaista tuuria voi olla? Pitäisikö tuo ottaa loukkauksena, Johnny? Sano viimeiset sanasi! Sheriffi makaa krapulassa, joten minä olen laki. Laskekaa aseet. Tuo jätkä vei mun 2 viikon fyrkat! Toi on varma, että se huijaa mua! Se ei vissi ole vielä rikos. Täällä päin hommat hoidetaan reilussa kaksintaistelussa. Lähdetään ulos. Tämähän on ihme. Okei, show on ohi. Talo tarjoaa kierroksen kaikille. Ei per... Ai. Minä tietysti tiesin, että hänellä oli liivin taskussaan isänsä vanha kultainen kello. Tähtäsin vartavasti siihen. En halunnut tappaa moisen pikkuasian vuoksi. Muuten näppärä pyssy. Kiitos lainasta, mukalainen. Hyvä, että kelpasi. Niin, ja te olette Mr. Kid, 2 D:llä. Ystävät haukkuvat Slikes. Koska tutustua. Sly Kid. Siinä on potkua. Oikein mukava tutustua. Samoin. Niin tosiaan, meillä olisi poikan kanssa pieni ehdotus. Olisimme matkalla pohjoiseen. Tässä lähipäivinä pitäisi hakea tuommoinen edes kulta-aarre parempaan talteen. Tarvitsisimme sinne joutilaita liipasin herkkiä miehiä. Kultaa vai? No, minähän olen mukana. Kultaa. 24 tunnissa koko aarre luultavasti jo tuhlattu, mutta kiinni veti. Joo, no niin, loista hommaa. No. Joo, tosiaan siitä kyllä riittää useampaakin käteen. No, homma on varmaan sillä selvä.
hankimme tosiaan ne tarvikkeet ja lähdemme aamun koitteessa. Juu, minä voin hoitaa hevoset. Muuten melko hienosti hoidettu laukausten vaihto. Johnny Kringolla ei taida oikein olla laskupäätä. No pistolisankalle riittää, että osaa laskea 6. Ja toisaalta minäkin huijasin häntä. Kaikki mukana. Ja katsotaanpas 3 lapiota, 3 laatikkoa ammuksia, 30 purkkia papua ja muuta kuivamuonaa. Kyllä, ne tulevat 2 viikon kuluttua. Joten mennään sillä mitä on. Mitäs Hank, onko tuo hevoset satuloitu? Mitkä ihmeen hevoset? Eikös tästä yhden hevosen kaupungista löytynytkään yhtään ainutta hevosta? Löytyi yksi pussipalvinen kaakki, mutta silloin sen puuhun ja kävin ulkohuoneessa, niin sen jälkeen se oli kadonnut. No missä se nyt? Sanotko sinä siis rehellisesti, että olet onnistunut hukkaamaan tämän kaupungin ainoan hevosen? Voi herra varjele mun järkeäni. Jaha, mitä ollaan ilmeisesti lähdössä? Joo, mitäs tässä nyt pieni tommonen hevosvarkaus hidastaa tahtiamme? Tämähän on asema. Eikö tää tällaisen junia vuonna? Junia. Viimeinen meni 3 vuotta sitten. No, me pääsemme tämän Anna haitata tahtiamme, vaan jatkamme matkaa. Eikä lähdetäänpäs pohjoiseen. Miksi sinun pitäisi olla johtaja? Minun on selvä. Minulla on ehkä ryhmän pienimmät munat, mutta isoimmat aivot. Ja sitä paitsi minä tunnen tämän territorion kuin omat taskuni. Käy järkeä. No niin, eiköhän lähdetä. Adios, seriffi. Moro.